Mitä? Mä otin ihan megasprintin yhtäkkiä kohti saatana, tällä mennyt nurkan tuoksi. Sitten se vetää perässä antamasta uutta paskaa. Se on se keksi. Tätä puuttuu putken pätkä. Pitääkö täällä tehdä jotain juttua, että sieltä no, täällä on rata. Eikö se Duris Forgeen varten on se? Se on Forgeen varten. Se on Forgeen, joo. Pojat hyökätkä se kiippo, se yrittää tappamaan. En myöskään tökkimästä. Se on Sarse. No, se Sarses tuohon. Shadow kursee. Espairii. Se Forge. Mä en oikein tykkää, että mulla on Shadow Forge. Ai niin, tänne se Daybreak Ale vaan mikä vittu se on se. Hyvin se kyllä otti damakea tossa joten ei mitään, mutta se kursee jo hyvin kiva. Joo, Fire tekee hyvin siitä. No, en tekee mitään hyvin, mutta eihän damakea ottaa ihan. Niin meni 2 tasoa panssaria, kun rämmäs meni. Niin, se tunnantui sen. Ovi auki, saatana. Mikä ovi aukesi? Kolinaa kuuli just. Eikö se oli vaan kun me hakattiin tuolla menee. Siihen se menee. Klong, kuuluu kun menee. Se on tuolla alla. Se otetaan minun kimpussa. Niin on. Ei se mitään. Ratas. Perkele. Täällä on myös ripeäisen Brad Pipe, elikkä molemmissa osat löytyy mitä tarvitaan. Elä juokse. Perkele. Se ketkä vaan heti kimppuun, kun se tekee ton rynnimisen, koska se tunnaa tuoda, kun se juoksee sein. Joo. Oi! Heittää kisää. Rynni. Tee. Op! Jää kiinni. In shadow. Paskana. Nää mä tapaan. Tänne iska. Joo, niin mennä. Nice. Ai se putken takia. Se ratas on sillä keskellä, minä nakkasin jos. Mikä on missä? Ratas on sillä keskellä huolta. Okei. Näinpäs keksistä sinä. Portilla pitkin toivottavasti. Ja vittu. Heitä se sinne! Niin tää vois heitellä, niin ei tarvii kävellä niin pitkin. Kiitos. Shit. Se tulee ynnällä pitämään. Joo. Aha, perkele. No, mistä heittää sinne, mutta Minä otan vastaan. Tuolta puuttuu joku myöskin tuolta. Minä otan vastaan. Tuolta puuttuu se veivi. Joo, se pystyy heittämään tossa. Ai veivi, joo. Missä se on? Mä en tiedä, kyllä täällä on veivi. Hyvä, kun hirveen hidasta kävellä tuon kanssa voi heittää sitä ihan pituumaseen matkoja. Pitäisikö mennä sinne ikäkin odottelemaan? Mitä täällä pystyy tekemään? Ruisaaksi.